Kiitokset kaikille niille, jotka ovat mukana. Ja niille, jotka eivät vielä ole ehtineet, niin tulkaa mukaan. Kyllä juttuja riittää. Tänä iltana vien teidät Helsingin kevääseen 23 vuoden taakse. Varsovan lauluksi kutsuttiin minun nuoruudessani Puolasta smuglattua viinaa. Kuvasin huhtikuussa 1988 vierasmaalaisia lasikantisten laulukirjojen kauppaajia ja lähetin tänä keväänä maaliskuussa joillekin heistä kirjeen. Siitä tuonnempana. Näytän nyt tapahtumat sellaisina kuin ne aikanaan esitin. Tästä alkaa puolalaisen laivaturistin myyntimatka Helsinkiin. Kun poliisi tiedustelee paljonko tulijoita on, tulli saattaa vastata, että viinan myyjiä on tänään tulossa 300. Viranomainen on realisti. Se ei ota huomioon, että useimmat saapujista ovat niin sanotusti akateemisesti sivistyneitä. He ovat puolalaisen yhteiskunnan pintaporukkaa. Tässä ovat ohjelmamme pääesiintyjät seuraavien minuuttien aikana. Lihaa, viinaa, kaviaaria, kristallia, tupakkaa. Vaaleatakkinen mies on sähköinsinööri. Tummatukkainen naismyyjä saa Puolassa palkkansa matkatoimistovirkailijana. Kolmikon toinen miesjäsen on urheiluvalmentaja. Myyntipaikaksi valitaan 10 minuuttia Suomen maaperälle astumisen jälkeen remontissa oleva kauppahalli. Tämä ohjelma kertoo monen muun storin lisäksi oikealla seisovan odottelijan nousun, uhon ja tuhon. Tässä hetkessä on vielä nousun odotusta. Pullo Puolan viinaa povitaskuun. Vihdoinkin päästään ottamaan siivut. Ja nämä vieraalta maalta saapuneet sosiaalisen työn hyväntekijät jatkavat matkaansa Helsingin kauppatoria kohti. Samalla uusi uljas myyntiryhmä saapuu janoisen ja suljetun viinakaupan kiusaaman Suomen kansan avuksi. Kun ei ole yhteistä kieltä, pullon hinta täytyy kertoa kirjoittamalla. Juuri äsken tuossa vieressä eläkkeellä oleva poliisi osti pullon viinaa. Kristallia. Lihan, hunajan, tupakan, kaviaarin, makkaroiden, alkoholin ja vaatteiden lisäksi. Kauppa on päätetty. Votkapullon hinta on 75 markkaa eli 19 dollaria. Voittoa myyjä saa 18 dollaria, mikä on puolalaisen valuuttatason mukaan 18 työpäivän palkka. Kassi painaa. Vasta 3 viinapulloa on myyty. Eli 2,5 kuukauden ylimääräinen palkka on tienattu. Huono hyötysuhde. Paperipussiin kääritty pullo livahtaa asiakkaan kassiin. 4 myyjää, 2 ostajaa. Maksetaan satasella. Ja myyjän kärry kevenee jälleen. Mersut hankintamatkalla. Tähän autoon ostettiin monta pulloa. Yli 500 000 markan arvoiseen Mersuun 10 olutta. Kuva asiakkaan auton kuljettajasta. Sillä eivät ne Puolassa muuten usko. Alkaa todellisen basaarin pystytys Helsingin kauppatorille niin sanotun kolera-altaan reunalle. Keskellä olevan sinifarkkuisen silmälasipäisen insinöörin lähtölaskenta on alkanut. Hän on jo myynyt kassinsa niin kevyeksi, että rattaat voi panna kokoon. Nämä kevyet kuljetuskärryt ovat tämän talven keksintö helpottamaan tätä laitonta kauppaa, jota on jatkunut jo 5 vuoden ajan. Kristallia. Tullirikos. 7 myyjää 1 asiakkaan kimpussa. Kristallimaljakko 30 markkaa. He ovat insinöörejä, opettajia, toimistovirkailijoita, arkkitehtejä. Heidän välityksellään tapahtuu se, mitä ei voisi todeksi uskoa. Erään yhteiskunnan kerma myymässä toisen yhteiskunnan yltäkylläisyydessä eläville kansalaisille viinaa, tupakkaa, lasia, ruokaa ja vaatteita.
Oikeassa reunassa oleva harmaatakkinen paljaspäinen valtion virkamies on jälleen myyntimatkalla, vaikka hän joitakin viikkoja sitten jäi kiinni ja menetti sekä rahansa että tavaransa. Sekä viinapullon myyjä että ostaja rikkovat alkoholilakia. Ostajallekin laki määrää enintään 2 vuoden vankeusrangaistuksen alkoholijuoman laittomasta hallussapidosta. Jos poliisi kuulee ostajaa todistajana, hänet voidaan vapauttaa syytteestä. Tällaista harkinnanvaraa ei ole tupakan ostajan kohdalla. Tupakkakauppaan liittyy verorikos. Asiaa ei voida antaa ostajalle anteeksi, vaikka häntä kuultaisiinkin jutussa todistajana, sillä verolaki ei anna tällaiseen mahdollisuutta. Setelinippu kasvaa. Myyjällä on ollut kauppaonnea. Hän on ollut rohkea ja tuonut tavaransa piilottelematta esille. Ne, jotka lymyilevät pysäköityjen autojen katveessa, saavuttavat asiakkaansa huonommin. Muistattehan äskeisen lippalakkipäisen ostajan, nousun ja uhon. Nyt on tullut tuho, vain 1/2 tuntia puolalaisen votkapullon ostamisen jälkeen. Ei ole lakki enää iloisesti kallellaan. Nämä risteilymatkailijat saapuvat jo toiselle kauppareissulle. Kun yksi kantamus on myyty, noudetaan laivasta lisää. Viranomaisillakin on sadonkorjuun hetki. 3 viinanjanoista ostajaa otetaan todistajiksi. Poliisilla on kädessään pakkaus pieniä pulloja, aine on 80% spriiviinaa. Toveri-insinöörin kauppaliike on nyt suljettu. Hän on kokenut Helsingin kävijä. Vaikka oleskelua Suomen tasavallan pääkaupungissa on tällä erää kestänyt vasta tunnin, rahaa on kertynyt jo 600 Suomen markkaa ja $400, eli 2 vuoden palkkaa vastaava summa. Puolan valtion hyväksymillä pimeillä markkinoilla $1 saa 1200 slotia, joka on Puolassa keskimääräinen päiväpalkka. Tämä insinööri keräsi siis tunnissa 550 työpäivän palkan. Siinä on justiin sen itu, että jos joku suomalainen tulisi myymään vodkapulloa, ei mulla olisi minkään näköistä intressiä ostaa sit siinä, mutta näiden kanssa on aika mukava tehdä kauppaa, kun on eri kieli. Tuosta virastotaloistakin, kun tuolta tulee virkamiehiä, rakennuksilta tulee ruokatunnin aikana, silloin tänne tulee hallerit päällä olevia miehiä, ne ostaa silakat, ne ostaa vodkat, sampanjat. Ja saman tien lohto ja perunaa sitten siinä. Ihan se kauppa käy tässä ihan näppärästi. Se on sitä kansainvälistä lähentymistä. Pieni lihapurkki, 4 markkaa. Pidätetty opettaja kertoi, että lihakauppa ottaa kovasti luonnolle, sillä hänellä itsellään ei ole ollut varaa tuoda lihaa ruokapöytäänsä yli 1,5 vuoteen. Kun tuomiset on myyty, voi tehdä kauppaa itsestään. Hän ei tehnyt, mutta monet tekevät. Hinta on 50 markkaa. Torikauppiaan ladan takakontin tavaramäärä on vakio. Minkä hän on myynyt, sen tilalle voi ostaa. Enimmän osan salakuljetetusta ja laittomasti myytävästä tavarasta torikauppiaat ostavat Katariinan kadulla olevissa säilytystiloissaan. Puolalaiset tuntevat tien talon uumeniin. Asiakkaan lauantaipäivän vietto haaksi rikkoutuu poliisin puhutteluun ja matka kuulusteluun alkaa. Ja viinan myynti jatkuu poliisin valvovan silmän alla. Tässä on työpaikkakuvassa 6 kauppiasta. On välitilinpäätöksen teko. Urheiluvalmentaja laskee 25 minuuttia kestäneen myyntirupeaman tulokset. Matkatoimistovirkailija pitää kassaa hallussaan. Ja tähän se kaupankäynti sitten loppuu. Valmentaja yrittää ottaa pitkät, mutta tullilaitos ehtii estää.
viemisen tuota ei voisi. Puolalaisten haastatteleminen tähän ohjelmaan oli ylivoimainen tehtävä. Jos heille tarjosi saksaa, englantia tai ranskaa, he heittäytyivät ummikkopuolalaisiksi. Kun hankin puolankielisen tulkin, puhekyky katosi kokonaan. Miten paljon viinaa tulee lauantaipäivänä maahan laittomasti? No sitä arvioni mukaan tuommoinen 2000 pulloa kaikkia levitetään tähän kaupungille ihan vähässä ajassa. Tässä on puolalaisen insinöörin myyntimatkalleen laatima hinnasto. Tupakat 100 markkaa, vodka 60, champagne 50, olut 5, kamera 2,5, kello 50 markkaa, kengät 150, tossut 50, pyyhe 15, pitkät kalsarit 20, lyhyet alushousut 10, sukat 10, hattu 30 markkaa, kauluspaita 30, karvahattu 150 markkaa, nahkahansikkaat 60, tavalliset hanskat 55 markkaa. Ja ironian huippuna Suomen tullilaitoksen hyvän matkan toivotukset. Kun insinööriltä poliisikuulustelussa kysyttiin, onko hän jo ehtinyt myydä kalsarit, alushousut ja kengät, kun niitä ei löydetty, hän kertoi niiden olevan yllään. Kaikki oli siis kaupan, myös matkatamineet. Puolalaisten laivamatkailijoiden toiminta Helsingissä on tarkoin suunniteltua. Matkalla heille neulotaan laivan pyyhkeistä ja verhoista pulloliivejä salakuljetuksen helpottamiseksi. Tietyt yhteyshenkilöt laativat karttoja, joiden avulla myyntijoukot voidaan suunnata oikeille alueille, varsinkin tiistaisin, jolloin laiva viipyy satamassa 8 tuntia. Kartat ja jaetut myyntipiirit ovat tärkeitä, jotteivät kaikki 300 kauppiasta menisi samalle kadulle. Karttoihin on merkitty ostohalukkaat kauppaliikkeet sekä rakennustyömaat. Erään työmaan mestari ottikin poliisiin yhteyttä ja valitti, että eivätkö viranomaiset kykene tekemään mitään, kun miehet ovat tiistaina jo puolilta päivin niin kännissä, että putoilevat pää edellä monttuun. Tässä on Pomeranian pyyhkeistä neulottuja pulloliivejä. 2 pyyhettä vastakkain ja tikkauksella pullon kokoiset taskut. Tällä käärinliinalla puolalainen nainen sitoi pullot reisiinsä. Kun 10-vuotias pojannaskali kävelee äitinsä käsipuolessa rauhaa rakastavaa Suomenmaata ihmettelemään, ihmettely muuttuu poliisilaitoksella viranomaisten suureksi hämmästelyksi, kun nutun alta paljastuu 7 pullon vararavintokerros. Ongelma on ollut olemassa Suomessa jo 5 vuotta. Se on kaiken aikaa pahentunut. Syynä lienee se, että Ruotsin viranomaiset ovat tarttuneet kovin otteen puolalaisten salakuljetukseen katsottuaan asiaa ensin läpi sormien. Hillitön tarve saada länsivaluuttaa selittyy Puolassa vallitsevalla sekataloudella. On olemassa viralliset hinnat ja niin sanotut vapaat hinnat. On olemassa hinnat maan rahalla, slotilla ilmaistuna ja on olemassa valuuttahinnastot. Ilman keinottelua tavallisen palkansaajan on mahdotonta saada erilaisia ylellisyystavaroita. Purkillinen pikakahvia maksaa yli viikon palkan. Appelsiini tai banaani kilosta saa pulittaa lähes 3 päivän palkan. Saman verran maksaa varttikilo lännessä tehtyä suklaata. Vuoden palkalla saa 1 neliömetrin omaa asuntoa. Kun puolalainen perheenäiti, insinööri, arkkitehti, opettaja tai virkailija tekee 1 myyntimatkan Suomeen. Hän joko voittaa 2 vuoden palkkaansa vastaavan summan, tai kiinni jäätyään menettää myyntivoittonsa ja tavaransa, sekä saa 300 markkaa sakkoa, mikä vastaa vapaan dollarikurssin mukaan hänen 3 kuukauden palkkaansa. Ja sitten kun ne menee takaisin tuonne juoksee mäkkikoen laivalähetys, silloin on kova alennusmyynti. Silloin mennään kyllä vodkapullo 20. Ja samppania 15 markkaa ja 10 ja hunajat menee 5 markkaa. Lihapurkki maksoi vielä äsken 4 markkaa. Nyt enää 2. Mutta kauppoja ei synny. Hinnat putoavat, sillä on kotiin lähdön aika.
Matkatoimistovirkailija, urheiluvalmentaja, sähköinsinööri, valtion virkamies, opettaja ja arkkitehti saivat minulta tämän vuoden maaliskuussa postia. 23 vuotta tässä näkyvien tapahtumien jälkeen. Kerroin haluavani haastatella heitä. Kysyä, mitä he ajattelivat Suomen tullin ja poliisin toiminnasta. Kohdeltiinko heitä asiallisesti? Miten tärkeä seikka kaupankäynti oli heidän silloisen elämänsä kannalta? En saanut kirjeisiini yhtäkään vastausta, mutta tapasin Annan, joka aikansa Suomeen retkeiltyään oli itsekin unohtunut tänne. Mitä Pomerania merkitsee? Mitä se tarkoittaa? Eli Pomerania varmasti, tai Pomerania tarkoittaa semmoinen appelsiinihedelmä, eli hedelmä. Eli ihmiset matkustivat appelsiinilla Suomeen? Kyllä, hedelmällä. Oliko paljon myytävää? Kyllä. Minkälaista Puolassa oli 1980-luvun loppupuolella? Mun mielestä se oli tosi ihan vaikea aika. Ihmiselle ei ollut rahaa ostaa ruokaa, kaupassa ei ollut mitään. Ja sitten jos oli jotain, neillä oli semmoisia kuponkit. Minkälaiset ihmiset tänne tuli? Kaikki rikaita ihmisiä, kenelle oli raha. Tai voi sanoa semmoinen, mitä mä voin selittää, semmoinen kermaihmisiä. Miltä Suomi näytti, kun ihminen saapui Helsingin kauppatorille, jossa suomalaisilla oli ihan kaikkea ja teillä tulijoilla oli enemmäkseen puutetta? Mun mielestä, jos me puhumme, mitä Suomi näytti, mun mielestä se on ihan sama poruka, ostaa sama porukalta ihan. Niin, että siis Puolasta lähti näitä rikkaita ja hyväosaisia ja Suomessa rikkaat ja hyväosaiset kyllä, ostivat. Kyllä, torilla. No mitä te ajattelitte niistä suomalaista, jotka tuli ostamaan pullon viinaa ja ajoi miljoonan mersulla sinne? Suomalainen ei edes ajatellut, mitä hän ostaa tai mikä tämä viina on. Eli se on monipuolinen ajatus, että puolalaiset ajattelee, suomalaiset tyhmän, mä pystyn tekemään bisnesiä huija hänestä. Ja suomalainen tässä ajattelee, ha, mä oon ostanut tosi halpa hänestä ja mä antoin, voi olla hänelle 10 markaa lisärahaa ja puolalainen tulee ihan onnellinen. Ja totta kai puolalaiset tulee onnellinen, kun ne edessä vähän 10, silloin oli mummo markka. Mutta ne, mun mielestä ne suomalaiset ei ajatellut seurauksia, että mitä viina ne ostaa. Eli mitä ne ostaa tai onko tämä kristalli on oikea kristalli? Miksi tai viinassa esimerkiksi olisi pitänyt ajatella seurauksia? Minkä vuoksi? Totta kai se pitää olla ajatella seurauksia, kun halpa viina, se ei ole semmoinen taku, että mitä sinä juo. Se on pelottava, menee ja ostaa jokusta henkilöstä viina kadulta ja mä en tiedä mikä sisällä on. Onko minä elä tai onko minulle ei tule krapula tai onko mä kuole tai onko mä sairastu tai onko mä pitää olla tuntin jälkeen soita ambulanssia ja joutu sairaalaan. Totta kai se mun mielestä se on ihan varallinen ostaa jokusta torilta viina. Käännetäänpäs tilanne toisinpäin. Jos te olisitte ollut siellä torilla ja joku olisi tullut teille myymään niitä aineita, olisitteko ostanut? Ei. Viina en varmasti mä osta. Tämä oli vähän myös, jos mietin, miten ne puolalaiset pääsee tänne noin monet viinat mukana tänne maihin. Sekin on myös hyvä kysymys, että miten ne pääsee tänne, kuka antaa neille lupa tänne tulee. Missä ne tulit on, missä ne poliisit on, kuka antaa neille lupa tulee tänne ja tekee tämmöinen business. Neillä oli semmoinen dili, että mä tuon sulle tupakan, mä tuon sulle myös jotakin viinaa, kun sinä aina kun mä tulen pastat mua. Ja ne oli ihan silmät kiinni, okei, nyt lähtevää, että en mä tarkista sua. Eli miksi ne ei tarkista kaikki? Eli miksi pitää olla tarkista esimerkiksi yksi, kaksi ihmisiä ja ne loput menee ihan. Eli jotakin pitää olla. Ei ne koko joukko painava kasit kanssa, kyllä se huomaa heti, onko tää on laukku, missä on vaatetta tai onko tää on laukku, missä on viina. Eli fiksu ihminen kyllä tyhmä huomaa sitä, miten voi fiksu ihminen ei huomaa ja vielä poliisi tai kuka ne on tulit poliisi tai jotain. Olit 23 vuotta sitten maineikkaan Malmin viinaryhmän ylikonstaapeli. Olisitko itsekin ostanut, ellet olisi ollut poliisi?
No tietysti kun sitä on tullut maisteltua monennäköistä, mutta nämä kamat oli kyllä semmoisia, että porukalla mietittiin monesti, että kuka uskaltaa ostaa ja kuka uskaltaa juoda. Monesti pullossa oli, että 60% ja vielä vahvempiakin. Eli tämä janoinen kansa, joka näitä juomia osti, niin ei välittänyt siitä, mitä seuraamuksia oli. Ja varmasti tämmöistä luonnollista poistumaa näiden ostajien porukassa tapahtui jossakin määrin. Itse soiluvaisto petti, että mitä huomenna on edessä. Mistä syystä puolalaiset saivat niin vapaasti tuoda ja myydä? Laki kielsi, mutta poliisi ja tulli olivat tehottomia. No se oli varmasti poliisin ja tullin semmoista saamattomuutta ja yhteistyökyvyttömyyttä ja siihen aikaan niin kuin mekin niin semmoista isompaa kalaa pyydettiin, eli ammattirikollisten perässä juostiin ja sitten käytiin aina väliin säikäyttämässä näitä puolalaisia. Ja oikea toimintatapahan olisi silloin ollut, että puolalaiset olisi otettu siinä tullialueella kiinni heti, putsattu viinasta ja tupakasta, annettu sakot ja käännytetty laivaan, koska alkoholijuoman maahantuonti ja hallussapito oli rikos, josta seuraa rangaistus. Näin yksinkertaisesti tämä olisi ollut, mutta siinä varmasti oli jotain solidaarisuutta puolalaisia kohtaan sitten, että ei siinä niin kuin oltu kovin häijyjä. Se olisi ollut helppo siinä laskusillan juuressa ottaa yksi kerrallaan, kun ne tuli jonossa, niin viinat pois ja... No näin jälkeenpäin ajatellen, näin olisi pitänyt toimia. Ja se on ainoa oikea tapa ollut. Sitten kun ne levittäytyi kaupungille, niin sehän oli paljon hankalampaa juosta niiden perässä ja toimittaa kuulusteluun ja takavarikoiden juomia. Että väärä toimintatapa. Mitä tuo aika kertoi meistä suomalaisista? Olimmeko jollain tavalla valittu kansa? No eihän me nyt mikään valittu kansa ollut, sillä samaan aikaan suomalaiset kävi myymässä farkkuja ja sukkahousuja rajan takana ja kun tiedostitte, siellä on sellainen tarve. Sitten nämä puolalaiset tiedosti, että Suomi on janoinen kansa ja käytti tämän markkinarauhan hyväkseen ja toi meille näitä juomia, joka kyllä tunnetusti meillä maistaa. Ja nyt 23 vuoden jälkeen sitä voi vieläkin ihmetellä. No vielä ihmettelen todella, että kyllä sinä niin kuin mä oon sanonut, että varmaan jonkunlaista rankempaa luonnollista poistumaa tapahtui näiden ostajien porukassa ja siitä, että mitenkä oltiin leväperäisiä tämän asian suhteen. Sekä vodka ja tupakas on ihan oli aivan ihan voi sanoa suora paska. Kristallit kylä voi sanoa se oli yksi paska. Ne on ostanut halpalasi, mikä tässä suomalainen ajattelee, että tämä on kristalli, tämä on hyvä kristalli. On monet suomalaiset ajatellut, että mulla on kotona kristalli, mä ostanut puolalaiselta, kun Puolassa on hyvä kristalli. Ei ole. Eli hyvä kristalli se tulee Tsekistä. Ja se pitää olla, esimerkiksi jos mä näen kristallit, jos joku torilla seisoo tai joku kaupa auki, kristallikaupa, ja hän sanoo, että tämä on hyvä kristalli, mä sanon, hei kuule, mä en edes ilmaiseksi ota ja laita kotona talasi. Mutta ei suomalaiset tietä. Ei monet suomalaiset tietä. Jos mietinut tänä aikana, tai tämä ihminen, kuka seisonut siellä torilla, suomalainen ja ostanut viinaa, jos hän rupeaa miettimään, mitä oikeasti hän tehnyt, mun mielestä se on ihan tyhmä. Ja ihan hyvin, ja onneksi tämä pomarania ei enää kulke. Mun mielestä se on ihan hyvä että tämä pomarania ei enää kulke.